Morjesta! Rupeilee grillillä vähän koko. Mulla on tässä Mustang Georgia XXL Offset Savustin ihan uusi peli. Ja tänään poltetaan siitä ensin tehtaan pöydyt pois. Sen jälkeen katsotaan tonne sisälle, mitä kaikkea tonne ihan oikeesti mahtuu. Käytetään Mustangin savustuspalaa. Mulla on tuolla possu vähän eri osia, ruiskusuolaa tänne ja laitetaan pönttö savustumaan ja käydään odottelemaan mitä herkullisinta lopputulosta. No niin, eli mulla löytyy täällä nyt Iberico porsasta. Iberico on siitä kiva, että tää on melko rasvainen ja se rasva on nimenomaan marmoroitunut tonne lihassyitten väliin. Iberico niskaa, sitten meiltä löytyy Ibericon pluma, mikä on leikattu etuselästä. Sitten on mielenkiintoinen pala, Iberico Secreto, nimensä mukaisesti vaikea löydettävä lihapala tuolta lavan alueelta. Ja ruiskusuolataan nää ja sitten ruvetaan savustelemaan niitä pikkuhiljaa. Georgia XXL sydän eli tulipesä löytyy täältä kannen alta. Tänne polttoaine, mahdolliset savustuspalat. Tänne löytyy myöskin omat ritilät suoraan grillausta varten. Muistetaan, että tämä pulverimaalattu teräs kestää noin 600 astetta lämpöä. Kannen päällä voidaan pitää hyvin kattilat, soosit pysyy lämpimänä. Täältä löytyy ilmoittoaukko tulipesälle. Mennään eteenpäin, niin ensimmäisestä pöntöstä löytyy lihalämpömittari eli oma reikä. Itse tynnyrissä kaksi lämpömittaria ja kun kurkataan tänne sisälle, niin täällä on jo hyvin tilaa savustettaville tuotteille kahdella eri korkeudella. Täältä reunasta löytyy nyt sitten vielä pystytynnyri, avataan se, niin nähdään, että täällä on lihakoukut katossa, saadaan isoja lihoja roikkumaan. Sen lisäksi vielä kolme ritilää eri korkeudella ja tässä on huomioarvoista myöskin se, että nämä ritilät saa täältä pöntöstä sellaisenaan otettua pois. Katot löytyy vielä savupiippu savun ja lämmön säätelyyn varten.